Moi. Tätä kuule kahvia juo. Tuon viikon torstaina tulee 2 viikkoa, että en ole juonut batteria, en yhtään, enkä muutenkaan energiajuomaa. Pakko tyytyä kahviin. Okei, nyt vaan totutella tähän, että ei ole batteria. Ja kaikista vaikeahan paikka on siinä, kun mä en mene kauppaan, että mä en mene sinne limukkahyllylle tai niinku batterihyllylle. Mä tiedätkö mä noita näen batterin tölki tai ne hyllyt tai ne, missä on battereita isoja muista, niinku tämmösiä. No tämmösiä näin. Niin. Kietämättä siinä rupeaa niinku tiedätkö kiusaus nousee, että no ei se haittaisi yhden, ei haittaa toinen, ei saattaa kolman, sitten yhtäkkiä huomaa, että mä oon taas juonut 5. Niin sen ollaantuu se elämäntapaa muuta. Nyt on vaan pidettävää niin pää kylmänä ja ottaa itseään niskasta kiinni, kun batteri ei millään tavalla tovi mun lääkkeiden kanssa, eikä mun ADHDn kanssa, eikä muutenkaan terveyden hyvinvoinnin kanssa. Hyvinvointiin liity millään tavalla batteri, energiajuomat, yleensäkin energiajuomat ei liity näihin 3 asiaan millään tavalla, niin niin että pitää yrittää nyt pitää pää kylmänä ja pitää niinku näpit irti energiajuomista ja batterista, kun en mä muuten energiajuomien joukkobatteria. Se on nyt tosi itseensä huijaamista, että en mä juo batteria ennenkään juomaa. Just juo ihan jotain muuta merkkiä. Ei. Mä en tiedä, onko se energiajuoma tuo Motor Oil, semmoinen viheriä hopiapurkki. Tai kahtoa kaupasta, jos ei ole, niin mä voisin kokeilla sitä. Mutta epäilen tosi vahvasti, että se on energiajuoma, niin mä tuskin tulee ostettua sitä tuolta. Että sellaista, että tässä ei kahvia juo ja kato Suomen huutokauppamestarit, joka on oikeasti aivan paska. Mulla on aika hyvä kokoinen kuppikin. Menee 2 pikkukuppia tuohon. Se on vaan siinä, kato kun että batteri ihan iso, tuommoinen yli puolen litran batteri, niin se vastaa, onko se 4 tai 5 kahvikuppia. Ja kahvi on aina mua närästänyt. Mä oikeasti juon sen tietyn määrän liikaa. Mua närästää ihan sikaan. Mutta batteri kummasti närästä. En tiedä, mikä siinä kahvissa sitten on. Mutta sitten juo vähemmän kahvia. Niin ei siinä muuta. Mutta yritän kyllä kovaa, että en koske batteriin, enkä kenenkään juomiinkaan. Nyt torstaina voi tehdä videota tasan 2 viikkoa siitä, että mä oon juonut batteria. Että eilen sen remontin aloitin ja 2 viikkoa sitten torstaina tulee että en oo juonut batteria. Ja hyvät alkuruudut ja lähtökohdat on mulla, että olen ennenkin ollut ilman niin batteria pitkiäkin, jopa parikin vuotta. Se on vaan, että se ei tarvitse kuin sen yhden, että mä otan batterihuihkaan, niin se on rikki se elämäntapamuutos tai se juomattomuusputki menee rikki ja muuttuu syyppöputkeeksi siinä batterissa. Että se on kerrasta poikkea. Pitäisi jotenkin muuten sitten korvata sitä batteria, mutta ei energiajuomilla. Ei missään tapauksessa energiajuomilla, eikä koffeinipilleri, eikä mikä muullakaan. Ainut on kahvi. Tai cappuccino tai joku tämmöinen. Se on koffeinia. Mutta ei energiajuomia. Tällä viikolla varmaan on semmoinen voisin periaatteessa laittaa kalenteri ylös sitä 2 viikkoa noin, niin on juomatta kuin batteria. Ei kai tässä muuta, että tällaisella videolla mennään tämä kerta ja seuraava videota
Ei tarvitse ottaa pitkää, kun vaatii tämän jälkeen tähän videon toisesta aiheesta. Eikä siinä. Moro.